Morjesta, tervetuloa uuden videon pariin. Funtsittiin tuossa vaimon kanssa, että hetkinen, että eihän kukaan tiedä, että mitä on YouTube-valmennus, eikä kukaan tiedä, että mitä se perusarvio tarkoittaa. Se valmennus on jo terminä sellainen, että se voi tarkoittaa mitä tahansa, mitä ihmisellä tuleekaan mieleen. Ja puhumattakaan, että YouTube-valmennus, mitä se tarkoittaa, onko sitä jotain mainostoimistohommaa tai mitä tämä tarkoittaa, niin mä ajattelin, että tehdään nyt video, että mä näytän sulle. Me tarjotaan siis YouTube-valmennusta, joka on tämmöistä, vaikka näin, että voidaan keskustella asiasta. Tai sitten me tehdään semmoinen perusarvio, missä me katsotaan sun kanavaa ja me annetaan siitä ulkopuolisen näkemys, että mitä se tarkoittaa. Mennään tuonne mun koneelle ja mennään katsomaan, mitä se oikeasti meinaa. Mä menin tänne YouTubeen ja mä pistin tonne hakusanan Suomi ja sieltä tuli aika paljon kaikenlaisia kanavia ja mä valikoin sieltä tämmösen kuin Twitch Suomi ja mä käytän tätä nyt esimerkkinä. Tää ei ole minkälainen yhteistyö itse asiassa kenenkään kanssa, kaikki mitä täällä videolla näkyy ja tuntuu ja kuuluu lähtee mun omasta aloitteesta ja mä touhun tätä ihan itekseni. Twitch Suomi tosiaan ja tässä hyvä, että mitä asioita me tehdään siinä valmennuksessa, mihin me kiinnitetään huomioon, mitä me katsotaan, niin ensinnäkin me tullaan tähän etusivulle ja me mennään aina sellaiseen moodiin, että vaikka me oltais tilattu tää kanava, niin me aina katsotaan sellaisen silmin, että me ei oltais tilattu. Eli me mennään sitten inkognito-tilaan tai näin, että me nähdään se sellaisen silmin, kun ihminen on ensimmäisen kertaa tulos tänne kanavalle. Me katsotaan, että toi nimi on jotakin ja siihen me ei puututa. Se on se meidän ankkuri, jota vasten me arvioidaan tätä koko kanavaa. Ja me nähdään nyt tästä, että täällä on Twitch Suomi ja sitten täällä on hienosti tehty logo tosta Twitchin logosta, mutta värjätty vaan siniseksi. Täältä sen lisäksi, että löytyy nimi ja logo, niin me katsotaan, että löytyykö banneri ja mitä se kertoo. Ja logo, nimi ja banneri muodostaa kokonaisuuden, joka pitäisi kertoa, että mikä tästä kaikesta on, missä tästä kaikesta on kyse. Eli tässäkin voisi olla, että bannerissa, että kerron nyt vähän, että mitä tämä kanava on. Täältä löytyy sitten esittelyvideota, ja tässä on käytetty nyt näin, että tässä esitellään jotain tiettyä videoa tämän kanavan sijaan. Sitä me katsotaan, että mitä tämä etusivu on syönyt sisällä, ja tukeeks tää esittelyvideo tässä sitä kanavaa vaiko ei ja voisiko se tukea paremmin. Tässä on tehty semmonen, mikä on kans hyvä valinta, että pistetään vaikka kanava suosituin video pyörimään tohon esittelyvideoon ja tai semmonen video, mikä tuo eniten tilaajia, niin se on kans hyvä vaihtoehto. Sitten me katsotaan, mitä muuta etusivulta löytyy ja me yleensä kiinnitetään tähän huomioon, tähän harmaaseen alueeseen. Me kannustetaan valmennuksessa siihen, että etusivu täytetään kaikella kanavan sisällöllä niin sillä, että ihminen, joka tulee tähän kanavalle jostain syystä, niin se näkee tästä yhdellä silmäyksellä kaikki, mikä on merkityksellistä. Ja sitten häntä voidaan sitä ohjaa tällä sisällöllä sitten sen kanavan haluamaan suuntaan. Sitten me kurkataan yleensä tänne videoihin, että mitä täältä löytyy. Ja täällä me kiinnitetään huomioon siihen, että aurinko. Voi kun ne LED-paneelit tulisi jo. Otetaan sitä uusiksi. Jos väri muuttui, niin johtui siitä, että mulla oli ikkuna auki ja aurinko rupesi paistamaan, niin mä paloin tähän videorutuun. Niin, videot välilehdeltä, siihen jäätiin. Mitä me katsotaan täältä, niin me katsotaan, että onko täällä logiikkaa ja minkälainen se logiikka on. Ja onhan pikkukuvia, koska pikkukuvat on se, mikä saa sun videot erottumaan siitä koko YouTuben massasta, koska kaikki YouTube-videothan kilpailee keskenään kaikki toisiaan vastaan, halusit tai et, mutta niinhän siinä käy. Ja täällä on erinomainen esimerkki Twitch Suomessa, koska näissä jokaisessa videossa lukee Twitch Suomi pikkukuvassa. Että jos mä menisin nyt tonne kotisivulle, niin sieltä mä voisin sitten pongata välittömästi, että mikä on Twitch Suomen video, koska siinä lukee, että se on juuri, se kuuluu tähän kanavaan. Eli siinä hyödynnetään tätä brändiä, että miten se brändi näkyy siinä pikkukuvassa. Ja sitten jos ihminen törmää tähän videoon, vaikka tähän videoon, niin missä tahansa päin, on se sitten YouTube, Facebook, mikä tahansa sosiaalinen media, niin tämä pikkukuva on aina sama ja se pikkukuva kytkee sen videon siihen brändiin ja siihen kokonaisuuteen. Sitten me katsotaan, että onko meillä soittolistoja käytetty, koska kaikki videot kannattaa pistää sillä lailla, että siis videoista muodostuu videoiden verkko, eli yksi video johtaa toiseen videoon, joka johtaa kahteen seuraavaan ja niin poispäin siten, että kun ihminen tulee sun videolle, niin se katsoo sitä sun videoa ja se itse video johdattaa sen seuraavaan sun videoon. Siitä me kurkitaan ja me annetaan. Sitten me katsotaan vielä, kun soittolistoissa on vielä sellainen ominaisuus, että nehän nousee hakutuloksiin.
Mutta ne nousee hakutuloksiin, jos ne on hakukone optimoitu, eli siellä on pistetty kuvausta ja riittävästi kuvausta ja hakukone optimoidusta, niin me katsotaan sitä ja annetaan sieltä, että annetaan vinkkejä, että kannattaa tehdä sitä tätä ja tuota. Esimerkiksi tässä tapauksessa, niin mä lähtisin, jos mä olisin Twitch Suomi, niin mä pistäisin tuonne lisää soittolistoja eri aiheista ja yksi video olisi hyvä saada 2-3 soittolistaan, niin sitten se varmistuu siitä, että se verkko toteutuu. Sitten hei, vielä viimeinen, eli jos ihmiselle ei etusivulta aukea, että mikä tässä kanavan, mikä tämä juju on, mutta vähän kiinnostaa, että mikä tässä on, niin ihminen, joka tulee eka kertaa tänne kanavalle, niin se menee tuonne tietoja välilehdelle. Ja sitten se yrittää lukea sieltä, mitä täällä lukee. Ja tässä on hienosti kirjoitettu, että mikä tämän koko homman nimi on, mitä täällä tehdään, ketä täällä näkyy ja esiintyy ja niin poispäin. Tämä on tosi hyvin. Ja sitten tämä on vielä hakukone optimoitu sillä lailla, että jos joku hakee vaikka Aleksi B:tä, niin saattaa olla, että tätä kanavaa tarjotaan, tai tämän kanavan videoita tarjotaan, riippuen, että kuinka hyvin ne videot on hakukoneoptimoitu. Eli tämmöisiä asioita me katsotaan. Me katsotaan ulkopuolisen silmiä, että kun mä tuun etusivulle, niin mistä tässä on kyse, mitä tämä antaa mulle, mitä tämä lupaa mulle, mitä mä voisin tästä hyötyä tai viihtyä. Siihen me peilataan sitten sitä meidän arviota. Ja me pongataan täältä hyviä asioita, niin kuin esimerkiksi nyt huomataan nämä brändäysasiat, kokonaisuus, mutta sitten me huomataan tämmöisiä perusasioita, että pistetään bannerikuvaa, niin se vahvistaa sitä, että se ihminen, joka tähän eksyy tai tulee tarkoituksella, niin se voisi klikata tuota tilaa-nappia. Sehän tämän kokonaisuuden tarkoitus on. Ja sitten toisaalta myöskin, että jos tätä videosisältöä tulee jossain muualla vastaan, niin se pystytään heti kytkemään tähän kanavaa ja sitten se videokin houkuttaa sitten tilaamaan tai katsomaan lisää. Eli siis koko valmennuksen idea on se, että sä et tekisi yhtään turhaa liikettä. Kaikki mitä sä teet, niin tähtää siihen sun tavoitteeseen ja se menee niin kuin YouTuben menestyksen avaimen mukaan, jolloin se YouTube saadaan sieltä heti lähdöstä alkaen täysillä mukaan, jolloin sulle ei jää sitten enää mitään muuta kuin keskittyä videoiden suunnitteluun, kuvaamiseen, editointiin, tarinankerrontaan. Niin me hoidetaan tää YouTube-puoli ja katsotaan, mitä siellä homma toimii. Ja sä voit sit vaikka käyttää sun luppaa ja siitä, että vuokraat paljon ja nautit siitä. Kiva katsoit video, nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!